Moikka! Me ollaan tänään täällä Keljonkankaan Rollsissa, joka on palkittu yhdeksi Suomen parhaista. Me aiotaan sokkotestata kaikki Rollsin dipit. Tulkaa mukaan! Nyt me sokkomaistellaan nämä 7 dippiä. Onks tää nyt hampurilaiskastike? Naturel. Valkosipuli. Tää on mun lempi. Tää on nyt se naturel. Mä oon sanonut väärin jonkun. Hampurilaiskastike. Sweet curry. Paprika, savupaprika. Tiesittekö te, että kaikkiin Rollsin aterioihin tulee mukaan dippi?